Let's go, bro. Eli ollaan pelaamassa täällä TPn kanssa Tank Trouble. Hehe. Sä oot tosi hyvä. Tässä on vähän varmuppia menee tänne. Tuo oli munkkihomma. Ei, pelkkä niin. Onko? Mitä onko? Tuo oli ninja. Katoppa tämä. Ja It was at this moment that he knew. He fucked up. miten? Se törmäsee sankarin. Ninja. Ei kun munkki on täysin. Ninja, go! Kapot! Sano terve! Moi. Tja! Fuck! Tässä roolissa voi mennä ehkä hetken. Saattaa ehkä sekunti tai tai no ei sitä ehkä kummiskaan. Oh my god, ne palaa suoraan takaisin. Ne palaa suoraan takaisin! Et sä ole tosissas. Tuokin palaa takaisin. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping. Hello! I think you're pretty. No, I'm not. No. Oh shit. Bullet coming. I'm coming. Fuck. Ja nyt täällä lähetään. Allahu Akbar! Se luote pitää väistää eikä niin päiviä. Oh fuck. Oh. Miten? Oi saata, kaikki meni päin. Juu. Tuskan äänet. Tuo on niin täydellinen. Miten tää menee? What the fuck, mate? Jos mä selviät tosta, niin mä olisin ollut tosi iloinen. Mä en tarvisi enää 11 pistettä. Mä en tarkoita. Tuli vastaan. Allahu Akbar! Well. Jos on noob. Return. 360 nousko. Älä oo tässä edes mua. Anna mun joskin olla parempi kuin sinä. Nope. Fuck. No scope. Tapaako meitä? Oi, miten tätä ohjat? Ai niin, mä voisin Ui suut. tappaa Ui siitä. suutana. Bruh. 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 Jaa. Oh shit. Mä en nähdä tuolla. Et sitä. En mä suojan. Oh fuck. Mä en nähdä tuolla. Mä en nähdä tuolla. Mä en nähdä tuolla. What the fuck? You know? Oh fuck. Fuck's sake. This is my Mario. What's up? Justiisako? Miten? Justiisa sillä kohtaa, kun sen pitää kadota. No, kiitos kun katsoitte. Tämä herrasmies voitti tässä näin. Okei, mulla on kyllä edellä. Ja kumminkin, joo. Nähdään vaikka ensimmäisessä videossa, se on Morjens.